Oikein hyvää maanantaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas pitkästä aikaa uuden Tanden futisuutisvideon pariin. Siinä mielessä pitkästä aikaa, koska me ei olla vähän aikaan tehty futisuutisia, me ollaan lähinnä tehty FIFA-videoita. Ja jos te haluatte niitä lisää, footdrafteja, totspakettien avauksia, mitä kaikkea, niin nyt kanava tilaukseen. Ja pistäkää ihmeessä myös kanavajakoon ja ilmoitukset päälle. Semmoset mainostukset alkuun. Tänään käydään ihan perinteiseen tyyliin 4 uutista läpi. Ja pidemmittä löpinöitä lähdetään heti suoraan ensimmäisen uutisen pariin. Ja ensimmäinen uutinen liittyy Serie A:han. Ja ehkä vielä tärkeämmin, tai vielä tavallaan niin kuin kohdistetummin Juventukseen. Eli nyt se on varmaa. Juventus ei tule voittamaan tämän kauden Serie A:ta. Onhan se ollut jo monta tavallaan viikkoa jo silleen, että okei, toi on kyllä tosi epätodennäköistä, että Juventus enää tosta nousisi. Mutta nyt se on täysin varmaa. Juventus ei tätä Serie A:ta tule voittamaan, mikä tarkoittaa sitä, että 9 kauden aivan uskomaton voittoputki päättyy. Eli päästiin lähelle sitä 10 kautta, mutta ei kuitenkaan ihan niin lähellä, mutta sitten kuitenkin niin kaukana. Juventus tosiaan aloitti tämän järjettömän, siis tää on oikeastaan ihan järjetön juttu. 9 kautta putkeen 1 euro voittanut. Sen takia mun mielestä Serie A on tässä monet vuodet ollut. Se on ollut niin tylsää katsottavaa. Siinä ei ollut minkäännäköistä mielenkiintoa, mutta tää kausi on ollut ihan erilainen. 9 kautta. Tosiaan Juventus aloitti tämän kaudella 2011-2012 voitollaan. Sitä ennen mun mielestä AC Milan oli voittanut pari, sitten siinä Inter oli voittanut. Että tavallaan siinä oli Juventuksella pieni tauko. Juventushan käväs 2000-luvun puolessa välissä tuolla Serie B:ssä näiden kaikkien lahjusskandaalien takia. Mutta joka tapauksessa, nyt on pitkä matka tultu tähän, että vihdoin ja viimein Internazionale on äärimmäisen todennäköisesti voittamassa tämän kauden Serie A. Nyt kun tämä video tulee, mä kuvaan tätä sunnuntaina päivällä, voi jo olla, että Inter on varmistanut mestaruutensa. Se riippuu vähän tuosta Atalanta-matsista. Ja siinä mielessä veikkaan varmaan, että Ronaldollekin aika pettymyskaudeksi. Että jos miettii, että ei mestareen liikaa, ei Serie A tai ei yhtään mitään oikeastaan, mikä tarkoittaa sitä, että no ihan hyvä Ronaldohan on ollut tälläkin kaudella tehnyt tällä hetkellä kun minä kuvan tätä videota, niin se on tehnyt Serie A:ssa 25 maalia. Voi olla, että nyt kun tämä video tulee ulos, Juventuksella on tässä välissä peli, niin voi olla, että se on tehnyt enemmän. Mutta joka tapauksessa tällä hetkellä 25 maalia, mikä on tietysti äärimmäisen hyvä saavutus, varsinkin 36-vuotiaalta. Että niin kuin siinä ei mitään valittamista, mutta kyllä mä veikkaan, että jos Ronaldo oikeasti vielä haluaa mestariliigan voittaa, niin voi olla rollellakin kesällä taas lähtö johonkin muuhun seuraan. Se olisi jotenkin jännää nähdä nyt Ronaldo vielä ton ikäisenä siirtymässä johonkin muuhun huippuseuraan. Mitä te veikkaatte, mitä tapahtuu? Pysyykö Ronaldo Juventuksessa vai lähteekö se muualle? No sitten äärimmäisen mielenkiintoisia uutisia. Elikkä nyt me ollaan taas, nyt mä en tee tästä jutusta tätä uutisen tai tämän videon pääjuttua. Eli puhutaan jälleen Neymarista ja Barsasta ja mahdollisesta yhteenliittymästä, mikä todennäköisesti on äärimmäisen epätodennäköistä, mutta ilmeisesti FC Barcelona on nyt tehnyt Neymarista tämän kesän ykkössiirtotavoitteen, eli Barça tekee kaikkensa, jotta se saisi Neymarin seuraan takaisin. Ja nyt kun miettii taas, niin Neymarin sopimushan tällä hetkellä päättyy kesällä 2022 PSG:n kanssa. Toki jatkosopimusneuvottelut ovat kuulemma niin kuin äärimmäisen hyvällä mallilla, ja voi hyvin olla totta, että nämä jatkosopimusneuvottelut lopulta tavallaan niin kuin päättyisi siihen, että Neymar tekisi uuden jatkosopimuksen PSG:n kanssa, ja jatkosopimus kattaisi vuoteen 2025-2026, varmaan jotain tollasta, ja sit hän olisi aika paha saada Neymaria. Mutta ilmeisesti nyt, kun Barça on jälleen osoittanut äärimmäisen mielenkiinnon Neymaria kohtaan, Neymar saattaisi olla valmis jopa tavallaan perumaan nämä jatkosopimukset ja lähtee kesällä 2022 ilmaiseksi Barçaan. Mitään halpaa tästäkään ei tulisi, koska Neymarin palkka kuitenkin olisi varmaan aika paljon,
mikä tarkoittaisi sitä, että muun muassa Lionel Messi on tällä hetkellä valmis tiputtamaan omaa palkkaansa, jotta Barça saisi joko Neymarin tai Haalandin tai jonkun äärimmäisen maailmanluokan pelaajan. Se on nyt niinku, eli siis nyt me päädyttiin Neymarista Messiin. Minkä takia me päädyttiin Neymarista Messiin on se, että Messi on valmis allekirjoittamaan uuden jatkosopimuksen Barsan kanssa. Messi on valmis tiputtamaan palkkaansa, mutta ehtona on se, että Barsa lähtee tosissaan jonkun supertähden perään. Onko se sitten Neymar vai onko se Haaland? Se me nähdään. Mutta joku supertähti tulee vielä kesällä Barsaan. Se on Barsan tavoite, se on Joan Laportan, eli Barsan uuden presidentin tavoite. Se on niinku se ykkösprioriteetti. Mitä te veikkaatte? Saako Barsa nyt narrattua ketään? Mä en tiedä. Musta on jotenkin vaikea nähdä, että Barsa oikeesti saisi jonkun Neymarin tai Haalandin. Mut siis kesä näyttää. No sitten seuraava uutinen, juhlistetaan hieman Teemu Pukkia ja Norwichia. Eli Teemu Pukki tosiaan voitti nyt sitten, tai varmisti Norwichin kanssa mestaruussarjan mestaruuden. On muuten hauska sanayhdistelmä, mestaruussarjan mestaruuden. Mä en edes tiedä, miksi sen nimi, ton sarjan nimi on mestaruussarjan suomeksi, koska se on niinku Englannin toisteksi korkein taso, niin... No joo, ei kiinnitetä siihen huomioon. Tää oli nyt toinen voitto 3 vuoden sisään. Eli pari-kolme vuotta sitten Pukki voitti mestaruussarjan. Sitten ne nousi Valioliigaan. Valioliigasta ne tippui viime kaudella. Nyt taas mestaruussarjaan ja jälleen mestaruussarjan voitto. Mikä on tietysti siistiä ja äärimmäisen niin kuin mahtava homma. Ja niin kuin isot respektit siitä Teemu Pukille ja kumppaneille. Pukki tosiaan, tai Norwich voitti... Readingin lauantaina. Mä en saanut mitään selvää mun käsialasta. 4-1 ja Pukki iski ottelussa jo tämän mestaruussarjakautensa 26. maalin. Ja se on kyllä äärimmäisen hieno saavutus. Ja nyt sitten ilmeisesti tämän ottelun jälkeen monet fanit kerääntyi tämän Carrow Roadin ympärille juhlistamaan tätä Norwichin mestaruutta. Saa nähdä. Norwich nähdään ensi kaudella Valioliigassa. Ja jos ei Pukki nyt siirry minnekään muualle Norwichista pois, niin se tarkoittaa sitä, että myös Pukki El Teemu Buki nähdään ensi kaudella Valioliigassa. Ja mitä veikkaatte, miten se menee? Tekeekö Pukki enemmän maaleja kuin viime kaudella Valioliigassa? Tekeekö se vähemmän maaleja? Pysyykö se suunnilleen samoissa maalimäärissä? Vai mitä tapahtuu? Voiko Norwich kenties voittaa koko Valioliigaa? Se olisi aika siistiä. Miettikää, Pukista tulisi yksi ensimmäisistä suomalaisista, joka on voittanut Valioliigan. Onko joku muu voittanut? Miten tämä Forssell, kun se pelasi Chelseassa aikoina hetkeäkään? En muista itse asiassa. En ole varma, voittiko se Valioliigaa ikinä, mutta joka tapa. Sami Hyypiä, onko se voittanut? Ei se voittanut Liverpool, se voitti Mestariliiga. No mutta nyt mentiin ihan tavallaan niin kuin väärille poluille. Hypätään päivän viimeiseen uutiseen ja se ei ole mitään kauhean miellyttävää puhuttavaa. Torstaina tosiaan pelattiin Barcelonan ja Granadan välinen ottelu. Tämä ottelu piti olla aika läpihuuto juttu Barsalle, että kyllä nyt Barsa kotipelinsä hoitaa. Ja hommahan alkoi tosi hyvin. Messi ja Griezmann vähän pallotteli Messille pallon ja Messi päräyttää pallon sitten 1-0. Ja näin sitä itse ainakin ajattelen, että tästä voitto, niin me ollaan äärimmäisen hyvällä meiningillä menossa kohti La Liga-mestaruutta. Tällä hetkellähän La Ligassa on ihan järjetön loppukiri kaikilla seuroilla ja tilanne on oikeasti tosi mielenkiintoinen. Mä en muista, koska se olisi viimeksi ollut näin mielenkiintoinen. Ei varmaan koskaan. Mut kuitenkin, sit toisella puolella Granada sai kirjaimellisesti pari vetoa maalia kohti. Toinen oli toki pusku, mut kuitenkin molemmat meni maaliin ja Barça hävisi 2-1 kotona Granadalle. Ja tää oli iso pettymys. Tää oli todella iso pettymys. Mä en voi sanoin kuvailla, kuinka pettynyt mä olin tän ottelun jälkeen tähän Barsan suoritukseen. Tai varsinaiseen, tää oli sulamista tää koko loppuottelu. Tää oli niinku, tällaista en ois missään nimessä halunnut nähdä. Kaikki pelaajat vaan niinku katos kentältä. Minkäännäköistä intensiivisyyttä ei enää ollut pelissä mukana. Ja yksi juttu, minkä mä huomasin, Sergi Roberto. Mä jotenkin...
siinä ei oo sitä jotain enää. Et niinku Sergiño Dest on niin paljon energisempi, niin paljon valovoimaisempi pelaaja. Kuuman, nyt Dest-kentälle Sergi Roberto vaihto. Se on niinku, se on nyt se ihan eka asia, mitä pitää tehdä. Tällä hetkellä La Ligassa on 4 mestarivaihtoehtoa. Ihan kuka taas näistä seuroista, Atletico Madrid, Real Madrid, FC Barcelona ja Sevilla voi voittaa. Eli pahimmassa tapauksessa Barça saattaa jäädä 4. Parhaimmassa tapauksessa 1. Et Barcelahan on vielä kohtaaminen Atletico Madridin kanssa. Se tarkoittaa sitä, että jos Barça voittaisi kaikki nämä jäljellä olevat ottelut, niin sit se olisi tasapisteissä Real Madridin kanssa, mutta sillä olisi enemmän pisteitä kuin Barsalla. Toki Real Madrid voitti keskinäiset ottelut, joten onko se sitten niin, että Real Madrid voittaisi joka tapauksessa. Mutta jos Barça voittaisi kaikki ottelut ja Real Madrid pelaisi vaikka yhdenkin tasapelin näistä jäljellä olevista otteluista, niin siinä tapauksessa Barça voittaisi. Mutta kyllä me tehtiin tämä itsellemme nyt tosi hankalaksi tällä tasapelillä. Ihan tarpeeton tasapeli, mutta se mentiin nyt ottamaan. Asialle ei enää voi mitään, joten mä jätän teidät sitä miettimään. Pistäkää kommentteihin, mitä piditte videosta. Muistakaa tykätä, muistakaa tilata. Me nähdään huomenna uuden videon parissa, joten se on moi.